No niin, moi. Se on Aavi, joka on pelaaneetilla. Moi. Ja hei, tykkää videosta ja tilaa pelaa, jos et ole vielä tää tehty. Mutta joo, tosiaan. Tänään olet jälleen NHL-19 parissa. Ja joo, elikkä nyt on taas se aika vuodesta, kun on aika esitellä mun NHL-19 joukkue. Elikkä mä esittelen NHL-19 joukkueen ja heittäkää ala mitä olette tekemässä joukkueesta ja tosiaan joo. Tää ääni alkaa omenta loppumaisemaan ja niin. Tosiaan kertokaa ala mitä on ihan joukkueen ja teillä on ollut jos siitä pelaa NHL:ää ja sellaista. On ihan kiva tietää, mutta joo. Jos NHL-video kiinnostaa, tai jatkossa näin video, niin laittakaa ihmeessä kanavaa tilaukseen. Ja tykkää videosta. Mutta joo, tosiaan, eikä mä katso, että millainen se mun tiimi oikein on tänä vuonna. Mutta joo, tosiaan mä oon vielä tekemään ainakin yhden NHL-videon, ja se tulee varmaan ensi kuussa. Semmoinen NHL-19 uutta. Viimeinen ottelu. Ja joo. Tosiaan, eikä lähde katsoa millään tuo minun joukkue oikein on. No niin, ja täällä ollaan NHL:n parissa. Ja tosiaan, tässä näkyykin aloitussivulla jotain uusia kortteja, kuten näin. Eli 99 on aika paljon. Ja joo, tosiaan. Meikäläisenä on... No, mä en tiedä, onko tää hyvä joukkue. Kertokaa te alas kommenteissa. Mutta tähän alkuun mä voisin teille heti vaikka näyttää mun tämän kauden tilastot. Eli kuten näin, niin häviöitä on alla aika paljon. Ja kuten näin, niin mikä pyörällä oli se meikä se ykkö. Mutta nyt mennään katsomaan mun joukkue. Eli ykkösen löytyy totta kai joka vuotinen Jari Kurvi. Se on pakko olla. Jari Kurvin kortti on pakko kokea sitten Mark Messier. Tääkin on erittäin yhdessä pakkeen. Se Mark Messier, joka oli yhdessä. Tää on aina. Sitten totta Mika Pyörä, koska se on mun ferkku. Kaikki mä voin jo tietää. Mutta joo, tosiaan Mika Pyöräkin pitää olla. Tää on vähän saattaa ottaa miettiä. Sitten Säkisi, 99, on aika huikea. Sitten Mike Moyer löytyy oikeasta laajasta. Sitten vasemman agentti löytyy Evgeni Kuznetsov. Tää on aika hyvä loppu kans ollut. On kyllä tykännyt aika tämmönen. Sitten Säkisi, 95, eikä kymmenen taikkisi. Sitten yhden jälleen. Tähän te varmaan muistatte siitä yhdestä videosta, kun mä tämä esittelin. Eli mä sain tän Frelundista. Sitten Jesse Purjärvi. Tääkin on ihan ok tää Jesse. Tämmönen sitten Rat Leason 95. Pitkä kaveri. Ja sitten tietenkin San Josen kaveri. Eli Evander Gaines. Ja pakistosta mun löytyy. Yhdessä Erik Garson on hyvä, hyvä kortti on tääkin. Sitten yhdessä Sara, pitkä kaveri ja voimakas ja hyvä rannalla on kattokaa noita tässä. Sitten Alma Kinnis yhdessä. Tääkin on ihan ok tämmönen. Ei ehkä niin hyvä mitään tulla ala. Sitten Rick Nash, tää on vasella blokki. Tääkin on ihan ok, että menee ihan suhtuna. Sitten Tiger Myers 97 on mun hyvä, tykkään. Ja sitten 95 Lasse Kukkonen. Miettikää, Lasse Kukkonen tuli tämmöinen kortti. Huhhuh. Tää on, ja maailma löytyy tosiaan täältä Eemin Larmi, en tiedä, HPK. Hän ei. Kyllä käypä on se ykköjoukkue, mutta ei ole kovin hyvin mennyt tällä laivalla peli, mutta kun... Ja sitten Martin Sons. Mutta joo, tämmönen joukkue mun oikeastaan oli.
Enkä mua oikeastaan tässä enää näytty mun erikoiskentä, miten mä oon nää laittanut. Ja joo, tosiaan, meillä on aika hyvin saanut tälläkin puolelta jengin kasaan. Ja kyllä tykkään ainakin itse. Kertokaa tosiaan, minkälaisia jengiä teillä olisi. On ihan kiva tietää, että joo, ja mitä niitä olette tässä mun joukkueesta ja mitä muutoksia tekee. Mutta joo, tosiaan mun kommentoi ja joo. No niin joo, elikkä semmoinen oli mun joukkue ja kertokaa tosiaan mitä niitä olitte mun joukkueesta ja joo, ei ole voi kysymyntä. Tosiaan, tykkää videosta ja jatkaa. Se olisi ensi videoon. Moi moi. Mr. Ground Shake.